Etelä-Pohjanmaan urheiluautolla Toyota Corolla, Levin, XMIL, Niemistö.com, yhteistyökumppaneita, Video Racing, siellä myöskin taustajoukoilla, eli Kokki Korpino, maanmainiot XMIL hampurilaiset, ja näin Levin paukuttaa tyylikkäästi tuo Levinhän oli sellainen todella huirtainen 2.21 tasaan, parantaa 3 sekuntia 43 sadasosaa. Hallia pitää ykköspaikkaa. Kuinka vastaan? Ykkönen ensimmäisellä kierroksella tehnyt aika huimiakin parannuksia, kun Rajalan Timo Jurvan urheilulla MM-rallitiimi Marko Mänty siellä taustajoukkoina, kun saadaan siellä aika Putkiselle 2.18.21 ja Putkinen menee kakkoseksi Hallian taakse. Putkinenhan löytää nyt sieltä laitteen, ottaa siinä 4.13 tapaan ottaa täältä ykköspaikan. Rykkönen varmistelee nyt sitten pommin varmasti tuon kultamitalin itselleen näissä sprintin SM-taistelussa. Jari Putkinen kolmantena, Kainettinen neljäntenä, Ari Mertanen viidentenä, Jaltsulammin sivupudote vasti ensi vuoden asfalttisarjan ajamista. Lähteekö sitten mukaan vai eikö lähde, se on sitten toinen juttu se. 27 Timo Rajala Jurvan urheiluautolla Honda Civic Type R:llä jo meni numero 26 Tommi Hanhikoski Etelä-Pohjanmaan urheiluautolla KDS Täydessä 2 meni numero 25 Teemu Rajasto Raision urheiluautolla Ford 10 Korvolan Sami tulee siihen lähtöpaikalle, lähtee tästä vasemmasta reunasta ja se tietää nyt kyllä vähän sitä, että siinä äkkiä tuo auto lähtee vähän piirtämään kylkimyyriä, kun tuosta kautevalta ja hyvin lähtee liittämään kilpailun mahdollistamisesta. Korvolan Sami kaapeliasentaja meni siitä äsken Oy-yhdysti ja lakeudella. Kyrön parturi Kampaamo, Mario ja Milja siellä taustajoukkoina, kun Koski on siinä valmiina ja näin Koski lähtee yhteistyökumppanina muun muassa hänellä kuitenkin ensimmäisen kierroksen vedolla nopeimpana kasvedonkuljettajana siellä 7. Tarmo Ollila 8. aivan siinä Vähämäen kannassa. Sami Mukkala nousee 9. ja luokan 12. Kärkiin tässä vaiheessa 19 ajalla, kun numero 2 Type R:llä on siellä nyt valmiina. Prusti tosiaan meni maanrakennus, Prusti, XMIL, Hyllykallio, Pro Drivers, Corner Cars, Automaalaamo, Lappi yhteistyökumppanina, sitten Jari-Matti Siista siellä koneita.com ja